Helmikuun 15. päivä, yksinkertainen elämä. Kun meillä on elatus ja vaatteet, niin tyytykäämme siihen. 1 Timoteus 6:8. Lukemattomille länsimaalaisille uskoville opetuslapseus merkitsee juuri muuta kuin säännöllistä kirkossa käyntiä, korkeintaan kymmenysten uhraamista johonkin seurakunnan toimintamuotoon osallistumista. Useimmat uskovien ja seurakuntien elämä ei olekaan profitaalinen haaste hyvinvointiyhteiskunnalle. Heitä tuskin erottaa muusta yhteisöstä. Olemme tiedostamattamme omaksuneet maailman arvot ja mittapuut sitä mukaan, kun elintaso on viimeisten 30 vuoden aikana noussut ja ne uskovat, olemme kouluttaneet yhä enemmän ja kiinnittäneet itsemme autoihin, mattoihin, televisioihin, pesukoneisiin, huonekaluihin, hifi-laitteisiin, ne ja niin edelleen. Aivan kuten naapurimmekin. Mekin pidämme näitä tavaroita nykyaikaiseen elämään kuuluvina välttämättömyyksinä. Kuka enää vakavissaan pyrkisi yksinkertaiseen elämään? Kenelle ruoka ja vaatteet riittäisivät niin, että kaikki muu annettaisiin Herran työhön? Missä näkyy rakkaus toisen hyväksi niin, että jakaisimme omaisuutemme, alentaisimme elintasoamme inflaatiosta huolimatta ja osoittaisimme Kristuksen rakkautta tuhlaten varojamme ja itseämme. Ron Sheeden kirjoittaa ensimmäisten kristittyjen harjoittaman varojen vakaamisella, jakamisella oli kerta kaikkiaan hämmästyttävä evankelioiva vaikutus. Onko tällä hetkellä tyytyväinen vai olisiko tyytyväinen asiasta, jos...